Sateisessa metsässä linnut laulavat, luonto vihertää ja huippusuunnistaa Vehkalahden Veikkojen Petteri Muukkonen on aivan rastin vieressä, mutta miksi hän ei mennä rastille asti? Me ollaan nyt saavuttu tuonne viimeisen rastin läheisyyteen ja niin kuin näette, rasti on tuossa ison kiven juurella. Me ollaan nyt 5 metrin päässä rastista, mutta lähemmäksi ei uskalla mennä. Tuo kivi voi missä vaiheessa tahansa lähteä vyöryyn päälle. Mä en yhtään ymmärrä, minkä takia tämmöisiä vaarallisia rastipisteitä on käytetty täällä Jukolan viestissä. Jos mä nyt menen tuohon leimamaan, niin se vyöryy mun päällä ihan varmasti. Kauanko sulla on ollut tämmönen fobia? No 8-vuotiaana, kun aloitin suunnistuksia, niin yhdessä lasten kisassa niin sanoin maalissa isälle, että en löytänyt kaikkia rasteja, mutta totuus on se, että mä en uskaltanut leimata kivirastilla. Se on vyörynyt mun päälle. Ja sen jälkeen et ole sitten kivirasteja leimat ollenkaan. Joo. Kattokaa nyt, ei noin isolla voi leimata. Melkein tekisi mieli zoomata lähemmäksi, mutta en kyllä uskalla lainkaan. Se saattaa hyökätä päälle missä vaiheessa tahansa, ollaan tässä 5 metrin päässä. Kyllä. Miten, oletko löytänyt mitään hoitokeinoja tähän fobiaan? No antihistamiinia ottanut aamulla. Hyvä. Mennään katsomaan, uskalletaanko me käydä rastin lähellä. Aivan varovasti. Puhut kivelle turvallisesti, rauhallisella äänellä. Ei me ei ollut mitään soitettu kyllä tämmöisestä, että me näin lähelle mentäisiin. Kyllä sä pystyt tähän. Puhut vaan rauhallisella äänellä, ettei äkkinäisiä liikkeitä. Hyvä. Hyvä. Kivi. Yes!